Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta, joka tällä kertaa on mikäpäs mukaan kuin ruudulla näkyvä Super Mario World. Tää on mulle Mario-peleistä todella tuttu, tai Mario-pelinä todella tuttu. Mä oon pelannut tätä Mario Worldia useasti aiemminkin, oon mennyt tän useamman kerran jopa 100% lävitte, joten tästä ei välttämättä tuu kauhean pitkä pelailu, koska mä tiedän mitä tässä pelissä pitää tehdä. Heti ensi alkuun sanottakoon, että en tuu menemään 100%, katsellaan matkan varrella, että miten paljon tasoja mä jaksan mennä lävitte, mutta joo, luodaan tuolta Mario A:han uusi save-file ja pelaillaan tällä kertaa yksin. Ja sitten päästään alkutarinan pariin. Tervetuloa Dinosaurusmaahan. Täällä oudossa maassa me, tai tässä oudossa tilanteessa me saatamme huomata, että Princess Toadstool on jälleen kerran napattu. Bowser, kun se lienee ollut asialla. Joka ikisen Mario-pelin perustarina, joten ei vitsailla sille sen enempää. Kaikki on varmaan ymmärtäneet, että Mario-pelit ei ole mikään niinku tarinankerronnan mestariteoksia, mutta eipä niitä ole koskaan tarvinnut ollakaan. Mario Worldhän oli siis Super Nintendon tää niinku pää Mario-peli, ja tää on yksi pääsarin Mario-peleistä. Ja tää on ehdottomasti ollut niinku 2D-Marioille ja Mario-peleille noin niinku yleensäkin aika suuri suunnan näyttäjä. Että siis Mario Worldissa esiteltiin monia uusia mekaniikkoja, jotka olisi minun mielestä saatu kopioida suoraan semmosena vaikka New Super Mario Brosseihin, koska... Ja siis niinku... Mä oon monesti miettinyt Mario Worldia sillä tavalla, että siis jos niinku New Super Mario Brosit, varsinkin ne jälkimmäiset niinku New Super Mario Bros Wii ja U, niin jos ne olisi ollut tämän tyylisiä ja yhtä innovatiivisia kuin Mario World ja ottanut tästä vaikka parikin ideaa, niin oltaisiin saatu tosi hyviä pelejä. Mutta New Super Mario Brosit, ne uudemmat nyt valitettavasti on mitä on, mutta ei puhuta niistä tällä kertaa sen enempää. Voidaan sen sijaan ihastella tätä itse Mario Worldia ja sitä, miten hyvä peli tää on. Tuossa oli kyllä täysin oma virhe, että otin vähän sen damakea, mutta siis yksi ehdottomasti niinku hienoimpia asioita tässä Mario Worldissa on tämä Spin Jumpi. Tämän avulla voi tappaa minkä tahansa vihollisen nopeasti ja sitten me pystytään pomppimaan jopa tiettyjen vihollisten päällä. Sitten en muista, oliko tämä ei tainnut olla ensimmäinen Mario-peli, jossa kyykkyyn pääsi, mutta semmonen hieno asia, joka on Mario Worldissa ihan niinku uniikkia, niin kun me katsotaan ylöspäin, niin me voidaan esimerkiksi nakkaa koopan kilpi ylöspäin. Tosi tämmönen kiva perushieno mekaniikka ja semmonen, joka mun mielestä pitäisi olla useammassakin Mario-pelissä, mutta vaikka just niissä hiton New Super Mario Brosseissa tätä ei jostain syystä ole. Se, missä Mario Worldi ehkä nyt pikkusen häviää, niin on tää musiikki, koska siis jos ette ole ikinä pelannut Mario Worldia, niin tämähän on siis sillä tavalla, että tää yksi sama kappale, joka soi koko ajan taustalla, niin se luuppaa vaan jatkuvasti menemään. Sitä muutellaan tason tyylistä riippuen pikkusen, mutta se on kuitenkin tuo sama peruskappale. Mutta eipä se mitään. Mario World on siis graafisesti kans yksi omia ehdottomia lemppari Mario-pelejä. Ja muuten tosiaan mä sanoin, että ei tulla menemään 100% tätä peliä, mutta tässä on siis monia tämmösiä Switch Palace-paikkoja. Nää on siis semmosia tasoja, joissa me saadaan helpotuksia vähän tuleviin tasoihin. Niin nää siis vaaditaan 100%:aamiseen, mutta nää mä tuun kyllä käymään kaikki läpi, koska täältä saa ensiksikin useimmiten one-uppeja ja sitten me saadaan helpotuksia toisiin tasoihin. Ja kyllä mä niinku varmasti noita salaisia tasojakin tuun jossain määrin pelaamaan lävitten, mutta tätä pääpaino on kuitenkin täällä ihan peruspelillä. Mutta joo, sellainen suunnitelma tämän Mario Worldin kanssa, että katsellaan vähän, miten tää tulee menemään. Enemmän pidän tätä semmosena, tiettäkö, niinku ehkä välipalapelailuna, voisi jopa sanoa, koska tää siis ei ole mikään kovin pitkä peli. Jakso pituudesta ja tasojen peluun nopeudesta sen verran, että mä tähtään siihen, että mennään aina yksi linna per maailma. Yksi linna per maailma apua. Mennään yksi linna per jakso, sillä saadaan oikein sopiva määrä jaksoja kuvattua. Ja tosiaan, kyllä mä niinku mieluusti menisin kaikki tasosta lävitse, että tästä ykkösjaksosta saattaa toki tulla pikkusen lyhyempi, mutta katsellaan miten tässä käy. Onhan se mahdollista, että meikäläinen tunaroi ihan totaalisesti jonkun jakson kuvauksen tai jonkun maailman kanssa ja sitten joutuu hirveästi pelailemaan uudestaan. Jos jossain kohin tulee semmonen tilanne, että meikäläinen tunaroi niinku jonkun tai joidenkin tasojen kanssa, hei, me saatiin täältä Yoshi avattua. Yoshi on kans yksi semmonen asia, joka esiteltiin ekaa kertaa Super Mario Worldissa. Mutta niin, siis jos siis jostain syystä kävisi silleen, että mä en vaan meinaa yksinkertaisesti päästä jotain tasoa lävitse, niin mä tuun ihan kylmäviileesti vaan leikkaamaan näitä videoita pikkusen. Että ei tuu semmoista, että mä niinku yritän puoli tuntia yhteen samaan kohtaan, koska eihän se nyt oo kiinnostavaa katsottavaa kellekään. Ja Yoshissa on muuten kans, tää on kiva mekaniikka, että siis jos sulla on jo Yoshi, ja sä löydät toisen tommosen Yoshin munan, niin se muuttuu automaattisesti one-upiksi.
Ja sitten tosiaan jokaisessa tasossa on 5 tämmöstä puupakulikkoa, ja ne keräämällä saa kans one upin. Ne on kans niinku semmonen, että jos haluat pelaa 100%, niin sun pitäisi kai vissiin kerätä nuo kaikki. Mutta mä keräilen varsinkin näistä alkupään tasoista. Ihan jo siis senkin takia, koska tuota mä tiedän, missä ne on, ja niillä saa kans lisäelämiä. Lisäelämistä ei oo koskaan haittaa, koska tässä on muutama semmonen taso, joiden mä tiedän, että varmasti tuleekin aiheuttamaan vähän ongelmia, vaikka mä oon pelannut useamman kerran. Ja itse asiassa heti tuo ensimmäisen maailman linna, joka meillä on jossain kohin luvassa, tai no, jossain kohin se on heti tässä jaksossa luvassa, niin se on aivan kauhea. Mä oon niinku vihannut sitä ykkösmaan linnaa ihan niinku koko sydämestäni. Se ei vaan niinku, ei ole kovin kiva. Mutta joo, ja tosiaan siis jos nyt jostain syystä meinaisi käydä sillä tavalla, että tuota yksi jakso meinaa olla hirveän lyhyt, niin on toki mahdollista, että mä pelaan siihen enemmänkin tasoja lävitte. Mä nyt niinku puhun kyllä itteni pussin, että joo, mennään vaan yksi linna per jakso, mutta sitä heti kuitenkin, että jos meinaa tulla liian lyhyt, niin otetaan enemmän. No sitä pitää katsoa. Kyllä te nyt varmaan ymmärrätte suurin piirtein, mitä me selitän. Mutta jos siis Mario World on kanssa niinku yksi syy, miksi mä valkkasin tän tähän kesän lopuksi pelattavaksi, niin siis ekana just toki se, että tää on lyhyt, mutta sitten toiseksi, että tää on mulle tosi niinku nostalginen Mario-peli. Tää on itse asiassa siis ensimmäinen tuota digitaalisesti hommaamani Mario-peli, ja tää on ensimmäinen, itse asiassa Mario World on ensimmäinen asia, mitä mä oon niinku ikinä ostanut tyyliin digitaalisesti. Mullahan on ollut Wii U vaikka miten pitkään, mutta meillä oli siis silloin kun mä sain Wii U, niin meidän perheellä oli niin naurettavan huono netti, että mä en päässyt edes eShoppiin asti. Jos mä yritin mennä eShoppiin, niin kävi sillä tavalla, että tuota konsoli vaan, siis se vaan löi jossain kohin niinku itsensä poikki, että liian hidas netti et päästä, tai että ei päästä sinne, ja se oli tosi typerää. Mutta sitten me saatiin jossain kohin parempi wifi, ja mä muistan, mä toivoin semmosen tuota, olisiko ollut pelkästään 20 lahjakortin Nintendo eShopiin, hommasin tämän Mario Worldin. Ja tosiaan, jos en muuten vielä sanonut, ja jos ette sattuneet huomaamaan, niin mä pelaan tämän pelin tuota Nintendo Switch-versiota. Löytyy täältä Nintendo Switchin Super Nintendo Entertainment System-palvelusta. Eli teille, ketkä maksatte Nintendo Switchin onlineista, tai siis tekeillä se Nintendo Switchin online on, koska se on nykyään maksullinen, niin eShopista pystyy tosiaan lataamaan tämmösen SNES Entertainment, tai Super Nintendo Entertainment System -sovelluksen, niin sitä kautta pääsee sitten käsiksi moniin hyviin ja vähän vähemmän hyviin NES ja SNES-peleihin. Ja tää Mario World on ehdottomasti yksi niistä hyvistä. Ja siis jos teillä on tää Nintendo Switchin online, ettekä te jostain syystä ole vielä Mario Worldia pelanneet, niin pelatkaa ihmeessä. Tää on siis ihan niinku heittämällä yksi kaikkien aikojen parhaista Mario-peleistä. Ja tää on vaan siis niinku, mulla tulee aina tosi hyvä mieli, kun mä pelaan Mario Worldia. Tää ei oo niinku liian haasteellinen, tää ei oo liian nopea, tää ei oo liian hidas, ja tää on siis ihan hirvittävän monipuolinen. Ja niistä asioista mie erityisen tykkään tässä. Mutta jo eikö mulla tuossa tarinasta vielä jotain kertomatta, tää on tosiaan siis ensimmäinen tuota Mario-peli, jonka mie oon ikinä ostanut digitaalisesti, ja ensimmäinen digitaalinen pelini ikinä. Ja tosiaan en pelannut sitä Wii U-versiota ihan vaan sen takia, koska no ensiksikään siinä ei oo juurikaan mitään eroa, sama Mario Worldihän se on. Mutta sitten se siinä tosin on eron, että koska se on Wii U-peli, niin mun olisi täytynyt pelaa Wii U Gamepadillä sitä. Ja jos mä saan päättää, niin mä 100 kertaa mieluummin pelaan tuota tällä Switchin Pro-kontrollerilla, jolla mä tällä hetkellä pelaan, kuin että mä pelaisin Wii U Gamepadillä. Siitä loppuu akkuja milloin mitäkin. Ja mun Wii U on muutenkin tällä hetkellä vähän modifioidumpi, että en yhtään ihmettele, vaikka siinä olisi vähän ongelmiakin noiden Virtual Console-pelien kanssa. Ja tosiaan alkuperäistä Mario Worldia mulla ei ole, koska mä en Super Nintendoa omista. Se on kyllä siis semmonen konsoli tuo alkuperäinen SNES, että mä voisin joskus jopa haluta sen ostaakin, mutta en oo vielä tullut ikinä löytäneeksi sitä. Kyllähän sitä joskus on varmasti kirpputoreilla ollut, mutta sitten ei oo kuitenkaan sattunut niinku silleen järkevään hintaan, että oisin halunnut sen SNESin ostaa itselleni. Ja mennäänpä tää taso muuten silleen vähän rauhallisemmin, ei mulla oo kiire mihinkään. Otetaan tästä oikein kaikki nämä koopat hengiltä ja muuta vastaavaa. Ja tää kiipeilymekaniikka esiteltiin kans ensimmäisen kerran Super Mario Worldissa. Ja tätä itse asiassa tää on pöllitty melkein semmosenaan tuohon New Super Mario Brosseihin. Niissä pystyy kans kiipeilemään ja sitten tuhomaan vihollisia. Mutta täytyy sanoa, että jälleen kerran mun mielestä tässä tuota Mario Worldissa tää kiipeilymekaniikka on paljon parempi kuin mitä se on missään New Super Mario Brosissa ollut. Mä en taida saada tuota koopaa kiinni, joten mä annan sen mennä. Mutta mä haluan vaan appeja, joten mä ootan, että tuolta tulee vihollisia poispäin. Ja tosiaan, silloin kun vihollinen on täällä niinku aidan tällä puolella, tai siis samalla puolella kuin minä, niin mä pystyn ikään kuin astumaan sen päälle, ja silloin mä saan tehtyä damakea siihen. Ja sitten kun mä teen damakea viholliseen, niin mä saan siitä aina ylimääräisiä pisteitä, ja sitten kun mulla on 8000 pistettä, niin mä saan one upin siitä. Eli nyt mä saan esim. Eikö seuraavasta tulee nyt sitten one up, eikö tuukki? Tulisi, jos mä saisin kiinni. Sitten mä voin toki myös mennä tälle puolelle tätä tuota ristikkoa, ja nyt kerää täältä one uppeja.
Ja nyt aina, kun mä osun viholliseen, niin mä saan one upin. Tää on itse asiassa sen verran hyvä tapa farmata noita lisäelämiä itselleni, että mä taidan farmata niitä heti tässä. Tässä pelissähän on siis semmonen tosi typerä puoli vaan, että sitten aina kun sä niinku suljet pelin ja avaat sen uudestaan, niin sun kaikki elämät nollaantuu, joten niillä ei käytännössä ole mitään väliä. Tää voi meinata sitä, että mun on fiksumpaa kuvata jopa useampi jakso nyt yhtä soittoa, jotta mä en niinku turhaan kerää täällä näitä elämiä, mutta täytyy katella. Ja mun mielestä itse 25 elämää, joka mulla on nyt, niin se on aika hyvin tässä Mario Worldissa siihen, että mulla ei varmaan ikinä ole ollut näin paljon ykkösmaassa. Mä yleensä vaan rassaan tän läpi, mutta nyt kun on kuitenkin läpipelu kyseessä, niin koetetaan vähän nautiskella tästä. Mutta joo, siis eikä niin kuin Mario Worldista voi näin niin kuin tiivistetysti sanoa muuta kuin, että siis tää on aivan upea Mario-peli ja kannatan jokaista teistä pelaamaan tätä. Ei tosiaan niin kuin tän saa niin montaa eri kautta nykyään, että ei tarvitse sen puoleen hätäillä, että löytyykö sopivaa laitetta. Ja jos kyllä siis, jos Super Nintendo sattuu talosta löytymään, niin siis ihmettelen, että miksi teillä ei ensiksikään jo ole Mario Worldia. Ja jos teillä nyt sattuisi semmonen tilanne olemaan, niin ostakaa se, ei tosiaan maksa niin yhtään mitään. Ja tää bossi, mie on aina vihannut tätä ja hyvin suuresti. Tää on ihan hirveän vaikea minun mielestä saada työnnettyä tuonne alas. Ja sitten mä tunaroin kuitenkin jossain kohin. Koska Mario Worldissa on siis semmonen tosi ikävä mekaniikka, että jos sä otat tuota damagea, niin sä et ainoastaan menetä sun tuota niinku sitä power-uppia, joka sulla sattuu olemaan, vaan sä menetät myös sun niinku isonnuksen. Just nyt mä onnistuin kuolemaan tässä ihan oikeasti. Tehänpä sillä tavalla, että mä skippaan takaisin tähän bossiin asti. No niin, nyt päästiin takaisin tänne. Olikohan se Iggy tän Koopalingin nimi? Ja nyt mä saatiin se sinne laavaan. Siis näin tää kuuluisi vetää läpi. Tuli aivan täyttä tuuria, että mä sain ton tonne noin nopeasti, siis ihan oikeasti. Tuli ehkä yksi nopeimpia bossfightteja, joka mulla on ikinä ollut. Eikä mä nyt kuin kaksi yritystä. Mä pelasin tätä joku aika sitten itsekseni tätä peliä, niin tuota... Siis oiskohan mulla mennyt joku valettelematta ainakin 7 yritystä. Ja nää loppuanimaatiot linnoissa on aina hauskoja. Tässä nähdään erilaisia tapoja, miten Mario tuhoaa linnan. Mario has defeated Dimensioned Iggy Koopa in Castle Number 1 and rescued Yoshi's friend who is still trapped in an egg. Okei. Nyt olisi sitten aika matkustella dinosaurusmaailmaa, koska tosiaan tässähän pelissä on siis se tarina, että Bowser on ensiksikin kidnappannut Peachin, ja nähtävästi nämä kaikki Yoshitkin on vangittu tänne linnoihin, ja meidän tähtävä on pelastaa sekä Peachi että Yoshit. Mutta joo, hei, tässä välissä kiitoksia kovasti siitä, että seurasitte tämän jakson Super Mario Worldia. Mikäli piditte videosta, niin muistakaa jättää siellä tykkäys, laittakaa kanava tilaukseen, jos noin yleisesti tykkäätte mun kanavan sisällöstä, ja jos teillä sattuu olemaan jotain kavereita, jotka sattuisi myös olemaan kiinnostuneita tästä mun videotyypistä, pestejä mun sisällöstä, hitto voi olla vaikea puhua, mutta joo kuitenkin, jos teidän kaverit on kiinnostunut mun kanavasta, niin pistäkää kanavan jakoon. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevasteen saakka, mie olin Lauri, mä nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!